Morjesta pöytä ja hyvää, oikein hyvää tiistaita, 24. päivä tammikuuta ja tänään penkataan sit oikein kunnolla. Vedetään vähän isompaa romua vielä tuohon lisää ja sillä mennään tiistain reeni. Tällä viikkoa jo kaksi kävelyreeniä, jolla maanantaina oli ja tiistai ja tänään on sali ja näin, huomenna lepo ja torstai taas sali ja perjantai kävely. Hyvää tiistaina jatkoa kaikille.